Tervetuloa katsomaan meidän lihaskuntavideota. Ja me venytään meidän lihaksia tässä. Ja lopuksi tulee kylmä koho kompressio. Joo, nyt näin. Okei, ja toivottavasti sitten tykkäätte. Kielen nouseminen venyttää pohkeita. Mikaela venyttää säärilihaksiaan koskemalla varpaitaan. Nyt Aara venyttää reisilihaksia. Aara tekee vatsalihakset. Nyt Aara tekee isopakaralihaksen. Ellis venyttää olkalihaksen. Tekee hauliksen eli punnertaa. Täällä venyttää hartialihakset. Nyt teen Ella-Maijalle kylmäkohokompression. Ja kylmäkohokompressiossa täytyy ensin laittaa kylmää. Sitten toiseksi nostaan jalkakoholle. Ja lopuksi tehdään kompressio, eli sidotaan side jalkaan ja puristetaan jalkaa. Tai jos ei ole hätätapauksessa sidettä, niin voi myös painaa paidalla tai muulla vaatekappaleella.